Minä olen ikäni takonut näillä käsillä, näillä kourilla. Naisen olen takonut, kun minulta nainen kuoli. Itse tein. Sammon olen tehnyt ja takonut. Näillä käsilläni, näillä käsilläni. Tässäkö tämä oli kaikki? Tämä elämä. Ei se paljon ollut. Köyhän olen itsestäni takonut. Itse itsestäni. Aina olen tehnyt mahdottomia. Aina olen sanonut, no eiköhän se nyt jotenkin onnistu. Ei onnistu. Ei mikään. Ei koskaan. Enää en yrittäisi. En. Eläisin toisen elämän. En usko sitä. Kaiken minä tekisin yhtä lailla. En keksisi itselleni muuta elämää. Elämääsi sinä et tao, etkä tee. Se tekee sinut. Onnesi sinua hakkaa ja lyö sinusta välittämättä. Mutta ahkerasti.